täällähän on toi ylitys on nyt kiinni tossa, ei pääse siinä, mennään tänne eteen. Muut lapset ihmeissään, että mitäs oikein tapahtuu, siinä on hirveästi autoja. Ja Aino. Ainokin on siellä, joo. Katsotaan ihmettelemään, että päästään niitä tien yli. Katsotaan sitten käännöstä tonne. Katsotaan vähän, mitä näytetään. Siellä on vieläkin se sorakas. Tuutko sä aina meidän kanssa yli? Ota vaikka Oonaa kädestä kiinni. Niin sit katsellaan tästä, nyt mennään yli. Sieltä tuleekin auto, mennään reippaasti. Sitten katsellaan, nyt ruvetaan kurkkimaan täältä. Kaikki sieltä autoja. Tulee. No tulee, mutta nyt meidän täytyy kovasti kurkkia, että miten sitä päästäisiin oikein yli. Autot Ei vaan varmaan tulee. mitenkään. No en tiedä, katsotaan päästä. Kyllä me tästä varmaan yli päästään. Pitäkää kädestä toisianne kiinni. Nyt ei taida kurkitaan vähän lisää näkyy sieltä ketään. Ei näy ketään. Nyt mennään yli. No niin, päästiin tässä. Katos, kurkataan mitä täällä tapahtuu. Pannaan toi tosta noin. Täällä haisee. Joo. Siellä on tämmönen työmaa päällä. Sitä ei kunnolla näe tästä. Mutta turvallista koulumatkaa.